kunnon yöunia ei korvaa mikään. Yön aikana koko kroppa ja koppa toipuvat päivän rasituksesta. Huonosti nukutut yöt vaativat veronsa. Oppiminen ja keskittyminen vaikeutuu. Luovuus kärsii. Reagointikyky heikkenee. Ärtyisyys nousee pintaan. Sosiaaliset suhteet kärsivät. Painonhallinta on haastavampaa. Ja työkyky laskee. Unen puute voi olla hengenvaarallista, sillä se lisää huomattavasti tapaturmariskiä. Jokainen kärsii jossain vaiheessa elämäänsä kuitenkin tilapäisestä väsymyksestä ja unettomista öistä. Pienillä teoilla vaikutat positiivisesti omaan uneesi. Hoida tekemättömät asiat pois päiväjärjestyksestä ennen kello 21. Vältä kahvia, kola ja energiajuomia ennen nukkumaan menoa. Syö sopiva iltapala. Käy haukkaamassa raitista ilmaa ennen nukkumaan menoa. Huolehdi, että huoneesi on raikas ja siisti. Alkoholi ei ole unilääke. Jos unettomuus jatkuu, eivätkä omat keinot korjaa unettomuutta, pyydä apua.